Tervehdys, pastori Harri tässä. Tällä kertaa katsotaan, mitä seisomaan nouseminen seurakunnan Jumalan palveluksessa tarkoittaa. Nyt varmaan jokainen suomalainen kirkkovieras tai luterilainen kristitty ainakin on tottunut siihen, että messun jossain kohdassa seurakunta nousee ylös seisomaan. Mitä se tarkoittaa? Nyt seisominen on tällainen liturginen perusele, jonka taustalla on vanha tapa seistä uhraamisen aikana. No, miten se liittyy meidän kristilliseen elämäämme, joku kysyy. Kyllä se liittyy. Nimittäin uuden liiton kristillisenä seurakuntana mekin uhraamme jotakin. Mitä me uhraamme? Me uhraamme Jumalalle rukouksia ja kiitosta. Ihan niin kuin Pyhä Henki siellä hebrealaiskirjeessä saarnaakin. Uhratkaamme siis hänen kauttansa Jumalalle joka aika kiitosuhria. Se on niiden huulten hedelmää, jotka hänen nimeänsä ylistävät. Tällä tavalla siis seisominen ja seisomaan nouseminen ilmaisee seurakunnan kiitosta Jumalalle sekä sitten kunnioitusta pyhää kohtaan. Ja tämä on tosi vanha kristillinen tapa. Jo siellä ihan varhaisen kirkon aikana, varhaisen kirkon apologeetta ja suuri teologi Justinos Marttyyri liittää seisomisen rukoukseen. Ja tämä on tärkeä huomata, koska Justinos Marttyyrin kirjoituksessa noin vuodelta 150 tai sieltä main, hänen kirjoituksessaan on yksi varhaisimpia kristillisen seurakunnan jumalanpalveluksen kuvauksia Raamatun ulkopuolella. Ja Justinos kertoo siellä, että Raamatun luvun ja saarnan jälkeen seurakuntalaiset nousevat yhdessä ylös ja rukoilevat palavasti. Nyt sitten luterilaisessa jumalanpalvelusperinteessä on tapana nousta seisomaan niissä messun kohdissa, joissa ylistetään pyhää kolminaisuutta. Ja tällaisia kohtia messussa on luonnollisesti kunnia, pyhähymni, uskontunnustus ja sitten Simeonin kiitosvirsi. Nimittäin siellä Simeonin kiitosvirren lopussahan siellä lauletaan kunnia isälle ja pojalle ja pyhälle hengelle, eikö niin? Noustaan seisomaan. Seisomaan noustaan sitten myös prosession, eli ristisaaton aikana, kun risti tulee kirkkosaliin ja lähtee sitten sieltä pois messun lopussa. Seisomaan noustaan myös Jumalan karitsahymnin aikana ja Herran siunauksen aikana. Ja sitten vielä seurakunta tietenkin seisoo pyhän Raamatun tekstejä luettaessa tai vähintäänkin evankeliumitekstin aikana. Tämmöinen päivän lukukappaleiden kuunteleminen seisten, se tietenkin ilmaisee kunnioitusta Jumalan pyhää ilmoitussanaa kohtaan. Ja sen lisäksi se sisältää myös tällaisen kuvan, kristitty on valmis tottelemaan Herransa sanaa ja lähtemään liikkeelle tekemään sitä, mitä hän tahtoo. Ensi kerralla katsotaan, mitä ristin merkin tekeminen tarkoittaa. Siihen mennessä Kristuksen siunausta. Moi!